Moi! Tää on mun videolla tää homma. Minä nyt vähän välistä, koska en oo kerennyt kuvata. Mua ei saada nyt näkyä minulla. Kiva, kun alkaa kohta ukkosta, mä tulen koton niin pilviä, mutta ei saada ehkä näkyä. Tuolla edes päin on tummia pilviä. Jänis! Mä menen katsomaan, miten auton korjaamishomma sujuu. Mä en kehtaa tehdä kovin pitkiä videoita siksi, koska no niin. Vaiska. Kyllä mä tulee. Mä sellainen teepoti. Kuitenkin mun pitkät halut, mutta kuitenkin mun ukkospilvet on niin lähellä. Monet mun luokkalaiset tietää, että mä pelkään ukkosta. Sori kai, saattaa tulla vähän aurinkoa tähän mukaan. Pommutusta mun melkein tuossa mun yläpuolella ja mulla on parikin tossa. Mä kuvaan mun puhelimella, kun mä en jaksa kuvata millään muulla. Tää on oikeastaan ärsyttäviä jostain paitsi. Tiedätäisikö tulee? Sain sitten kun mä tuolla uuden idean. Kerään. Mitä lagudia? Mitä lagudia? Meillä lagudia. Joo, en ehkä sittenkään mene tonne. Joo, niin mä en ehkä sittenkään Jaane ja Maren taloon. Vai menisikö? Lakuhan tulee sinne mun kaveriksi. Tule Laku! Laku tule. Siinä on tästä aina minussa kiinni. Laku on tässä. Ja mun kanssa sisällä. Menee. Laku ei. Stop. Takaisin. Tuleeko se? Täällä on olla yksin rauhassa. Mä saan katsella ihan tarpeeksi. Kyllä tärisee ihan hirveänä. Sori nää. Tuolla on yksi arpi. Tai sellainen haava, minkä mä sain tänään. Mä saan katsoa mun tädin iPadilta kaikkia. Tämä on pelkkää juorua ja huhuja. Kertokaa, mitä sitten olette nähneet Zecoran tekevän? En katso mitään, mutta eiköhän tää video ollut tässä. Koska täällä on ukko, niin mä en uskalla oikein kuvata. Niin heippa!